Sote-uudistus on täynnä ongelmia. Palveluiden saatavuus ei parane, mutta hallinto kasvaa ja kustannukset nousevat. Uudistus pitää korjata. Paras tapa siihen on Evan 4V:n malli. Suomessa suurin osa palveluista tuotetaan yksityisesti, joten näitä toimijoita kannattaa hyödyntää. Se onnistuu parhaiten antamalla ihmisille vapaus valita palveluiden tuottaja itse. Uudistuksesta ei myöskään kannata tehdä sekasotkua kertarysäyksellä. Se kannattaa tehdä vaiheessa niin, että ensin vain terveyspalvelut siirretään sairaanhoitopiireille. Sitten otetaan käyttöön valinnanvapaus. Ja vasta lopuksi perustetaan maakunnat. Maakunnat tarvitsevat verotusoikeuden, jotta ne huolehtisivat itse palveluistaan tehokkaasti. Eikä valtion loputon rahahana ole auki. Kun rahaa ei ole rajattomasti, on pakko ottaa käyttöön tehokkaat menetelmät. Kumppanuudet yritysten kanssa mahdollistavat valmiiden digitaalisten alustojen käyttöön ottamisen, mikä parantaa palveluiden saatavuutta ja säästää selvää rahaa. Soten korjaaminen on täysin mahdollista, eikä se edellytä rakettitiedettä. Tutustu Evan malliin tarkemmin. eva.fi